Päävalmentaja Ville Mäntymaa, huikea back-to-back viikonloppu on nyt käsillä. Ennen kuin mennään tähän iltaan, niin muutama sana joukkueen alkukauden otteista. Mitenkä sä kuvailisit tuota runkosarjan alkutaivalta? No joo, runkosarjan alku on ollut meidän kohdalta vaihe rikas. Ollaan varmasti tarjottu paikallissaapuvalle yleisölle kyllä herkkua ihan koko rahan edestä. Ja meidän peleihin on kannattanut tulla kyllä ihan ensi minuutista lähtien ja olla ihan viimeisiin sekunteihin asti, että mitä vaan on voinut sillä välin tapahtua. Ja kyllähän tämä alkukausi on tarjonnut meille aivan mahdottoman hienon mahdollisuuden tutustua siihen, että mitä voittava pelaaminen huippu-urheilussa, ammattilaisurheilussa, liigatasolla vaatii. Ja ne kokemukset, mitä me ollaan tässä alkukaudessa saatu, niin ne sillä tavalla kasvattaa ja vankistaa meidän kivijalkaa, mitä pitää tämmöisessä prosessissa pystyä rakentamaan. Ja tärkeä juttu on se, että me ei lähdetä missään vaiheessa oikomaan tai kiertelemään sitä totuutta ja faktaa ja sitä tulosta, mikä tulostaululla on, vaan me uskalletaan tarttua siihen ja ollaan nöyriä sen edessä ja ollaan valmiita oppimaan. Ja totta kai siellä taustalla on sitten se, että me uskalletaan analysoida tilanne rehellisesti, ollaan tilannetietoisia ja sen jälkeen tehdään johtopäätöksiä ja ruvetaan sitten pureutua asiaan ja tehdään tarvittaessa jonkunlaisia muutoksia ja suunnanvaihdoksia tietyissä asioissa, mutta sellainen tietty vankka linja koko ajan, kultainen keskitie kantaa meitä koko ajan siinä meidän toiminnassa. Ja jos miettii pelillisesti, niin se, että me ollaan kuitenkin, vaikka meillä on ollut välillä haasteellisia alkuja tuloksen valossa, ollaan oltu tappiolla ja välillä jouduttu puolustaa paljon, niin silti sellainen sinnikkyys ja sitkeys ja sitoutuminen on koko ajan kantanut meitä ja ollaan pystytty vaikeissakin tilanteissa osoittaa sellaista luonnetta, mitä tämmöiset hetket hyvin kasvattaa ja ollaan tultu peleihin mukaan ja ollaan pystytty tuottaa sitten myös laadukasta hyökkäyspelaamista, että koko alkukausi sillä tavalla ollaan oltu sen hyökkäyspelin kehittämisen kimpussa ja nyt ruvetaan olemaan hyvillä paikoilla siellä pelissä ja sillä tavalla se antaa mahdollisuuden sille laadukkaalle hyökkäyspelille ja pitää muistaa kuitenkin, että se laadukas hyökkäyspeli sitten vähentää sitä meidän puolustuspeliaikaa. Että totta kai meillä myös puolustuspelissä niin meillä on kehitettäviä juttuja, mutta se puolustuspelaaminen on paljon helpompi asia laittaa kuntoon kuin sitten hyökkäyspelaaminen ja me ollaan koko ajan oikeiden asioiden äärellä ja mun mielestä sellainen pelaajien halu tällä hetkellä oppia asioita ja siinä paikkaa meidän valmentajien tehtävä on olla peili pelaajien suorittamiselle ja totta kai tulos on sitten taas valmennukselle se peili ja sitten kun ruvetaan analysoimaan peliä niin löydetään sieltä niitä kehityskohteita ja kasvatetaan taas sitä pelaajan tietoisuutta mitä tarvii pelatakseen huipputasolla ja mun mielestä juna liikkuu oikeaan suuntaan ja nyt täytyy olla vaan kärsivällinen, että mikään asia ei tapahdu hetkessä ja mikään menestyvä joukkue, niin se ei rakennu yhdessä kahdessa yössä, vaan just tämmöiset hetket rakentaa meitä ja kasvattaa meistä menestyvä joukkue. Kyseessä kun on Oulun Kärpät, niin odotusarvot seurasuhteen on vähintäänkin korkealla. Minkälaisia ajatuksia se sinussa herättää? No joo, näinhän se pitää ensinnäkin olla. Se on etuoikeus saada kuulua tällaiseen seuraajajoukkueeseen, Oulun Kärpät on ja johon kuuluu ne suuret odotusarvot. Ja isoin juttu siellä taustalla on tietenkin se, että meidän täytyy joukkueena ja yksilöinä jokaisen ja ihan henkilökohtaisesti allekirjoittaneenkin, niin asiathan pitää käydä itsensä kanssa läpi ja sillä tavalla puhua itselle selväksi sen, että mitä ne odotusarvot herättää itsessä ja se työ täytyy aina tehdä ja hyväksyä tietyt faktat ja se kuuluu tähän huippu-urheiluun ja se tietyllä tapaa on tämän toiminnan rikkauskin, kun sä pääset kaivelemaan tuolta ihan syvimmistä syövereistä niitä tunteita ja elämää ja olemaan niiden kanssa, että ne on vähän sama kuin tämä peli ja muutenkin toiminta, että niitä
niitä ei voi siirtää syrjään, vaan ne pitää kohdata, että ne on aivan turha ajatella, että sä kovetat itsesi ja annat mennä vaan, että silloin se helposti lisää kyynisyyttä, vaan se, että sä kasvatat sitä itsetuntoa ja itseluottamusta ja se luonne kasvaa ja koko ajan ollaan kahta kertaa vahvempia ja totta kai sitten niin kuin isommassa kuvassa täytyy myös ymmärtää se, että ihmisillä ympärillä ja medialla ja kaikilla on täysin oikeus kritisoida välillä meidän pelaamista ja arvioida meidän pelaamista ja näin se tässä hommassa menee ja intohimo toiminnassa ollaan kiinni, niin näin se pitääkin olla ja se synnyttää nimenomaan sitä tunnerikkautta tähän toimintaan, mutta että meidän on syytä keskittyä taas niihin asioihin, mihin me pystytään vaikuttamaan ja siihen omaan arkeen ja siihen laadukkaaseen toimintaan ja kyllä täytyy sitten nostaa taas niin kuin sillä tavalla esimerkkinä vaikka toi meidän fanipäädyn toiminta niin täällä kotipeleissä kuin sitten noissa vieraspeleissä, niin sitten taas se tuki, kun se kiekko tippuu jäähän ja lähdetään taistelemaan yksittäisenä iltana niistä pisteistä, niin se on aivan valtava hieno huomata, että meillä on sillä tavalla tukea taustalla, koska sitä aina sitten totta kai joukkue tarvii ja tämmöisissä hetkissähän niin kuin meitä mitataan, että jos ei tämmöisiin hetkiin ole valmis henkisesti, niin sitten tätä toimintaa on aivan turha tehdä, että tämmöistä hetkistä nimenomaan pitää saada se virta ja näissä hetkissä sitten nähdään myös se, että kuinka tiivis ryhmä me ollaan ja mun mielestä koko ajan on aistittavissa asioita, että me ollaan koko ajan tiiviimpi porukka. No niin, ja sitten tähän iltaan vastassa Kalpa, joka on kohdattu kertaalleen pre-seasonilla. Tuolla tuo harjoitusottelu päättyi voittolaukauskilpailun jälkeen. Kuopiolaisten voittoon, mitä odotuksia sulla on nyt viikonlopulle tuplapeleihin Kalpaa vastaan? No joo, totta kai ensinnäkin lähdetään tulos kääntää meille positiiviseksi voitoksi, mutta kyllähän tällaiset tuplapelit, niin nämä on muutamana vuotena tässä ollut ohjelmassa ja nämä on ollut mun mielestä aina todella hieno kokonaisuus ja sä lyhyen ajan sisään tuossa melkein vuorokauden sisään kohtaat saman joukkueen kaksi kertaa, niin siinä tulee vähän sellainen mini playoff henki ja vielä sitten kun Kalpa ja Kärpät kohtaa, niin siihen tulee vielä ekstra lataus, että tässä muutamien vuosien aikana niin meistä Kalpan kanssa on muodostunut sellainen hyvä kiivas kumppani ja Kalpa on ollut aina erittäin hyvä mittari sille pelille, missä me mennään ja me saadaan hyvää materiaalia siitä sitten ja taas se tilannetietoisuus, että missä se meidän tämän hetken taso menee, nyt sillä tavalla kirkastuu taas ja saadaan taas sitä hyvää materiaalia olla taas parempia seuraavana päivänä ja seuraavina viikkoina, että vesikielellä odotan viikkoa ja viikonloppua ja varmasti tulee kyllä kaikin puolin mahtavat pelit. Hei, kiitos paljon Havu ja ei muuta kuin tsemppiä ilta. Kiitos paljon.